Tuossa aina kun toi livetti, niin se lukee Game Day. Kuka on Terttu? Herttu. Kerttu. No Kerttu kanssa on tässä. Onko sun kuulossa jotain vikaa? Se nyt sitten. Meillä on kärppi. Siinä on kaunis vapaisu toinen. Morjes. Morjesta. Apua. Odotetaan mieluummin yhteiskuvaa. Ei, ei, kun susta meillä. No niin. Oikein leveä hyvyy. No niin. Odotas meillä pajaa. Ja yhdellä polvella. Ei tarvitse kyllä. Tulee sitä ollenkaan. Tuli, tuli. Ei tullut. No ei. Tuli. Se ei onnistu. On, terve. Joo, mut sitten silloinhan pitäis, niin silloin, kato mulla oli sama kun mä olin Jenkeissä, niin mä asuin silloin Suomessa, kun mä sain opiskelua. Mä en tiedä mikä, joo. No, se, mut se taas riippuu siitä, että mihinkä, niin kuin missä asuu, missä maksaa verossa. Niin, mut kato se on, me ei niinku, joo. Mut se on... Mutta kun meillä on sellainen, että meillä on oikeastaan ihan sama, että vaikka britit on kaksois, meidän Lantissa on kaksoiskansalaisia, niin niillä on ne etuudet, mitkä on Suomessa, missä ne asuu, ei niitä etuuksia, mitä niillä olisi Britanniassa, koska me ei asuta siellä. Joo, meillä on ihan tiukka tarkkailu. Morjes. No niin, morjes. Fotosoppaus. En tiedä yhtään. Morjes. Mä tunnen nää politiikan koukeita.